Onko mahdollista, että konnussa vielä on opiti, joka ei tunne sormuksen tarinaa? Hyvä on. Mä kerron sen. Vielä kerran. No niin. Kuten te kaikki hyvin tiedätte, takoivat haltijat kauan sitten Eregionissa Sauron suuren mustan ruhtinaan käskystä monta haltijasormusta. Taikasormusta, niin kuin me niitä sanomme. Niitä oli monenlaisia. Mutta Sauron takoi salaa vielä yhden sormuksen hallitsemaan näitä muita. Niin, että niiden voima oli kammitsoitu sen voimaa ja ne olivat sen alamaisia. Mutta kun haltijat tämän kuulivat, he ottivat sormukset pois sormestaan. Ja näin syntyi suursota haltijoiden ja Sauronin välillä. Haltijat pakenivat Sauronin tieltä ja pelastivat 3 sormusta. Mutta loput sai Sauron valtaansa. Ja hän jakoi ne Keskimaan kansoille tarkoituksenaan alistaa kaikki ne, jotka himoitsivat valtaa. Paljon pahaa saivat sormukset aikaa Keskimaan ihmisten ja kääpiöiden keskuudessa. Ja yksi kerrallaan he vajosivat Sauronin vallan alla. Mutta tarina on pitkä. Mä kertoisin teille koko tarina. Me istuisimme täällä vielä, kun kevät kääntyy talveksi. Riittää, kun kerron, että haltija kuningas Gil-galad ja Elendil numenorilainen kukistivat Sauronin ja riistivät häneltä sormuksen. Sormus joutui Isildurille, Elendilin pojalle, joka sai surmansa taistelussa. Ja sormus putosi suureen virtaan. Hyvin kauan tämän jälkeen, ja silti kauan ennen tätä hetkeä, asui suuren virran reunalla hobittimainen kansa, johon kuuluivat ystävykset Smeagol ja Deagol. Kerran he päättivät lähteä veneellä kurjen miekkojen kentälle. Smeagol lähti nuuskimaan rantoja, mutta Deagol jäi veneeseen ponkkimaan. Ja yhtäkkiä hiton suuri kala tarttui hänen koukkuunsa ja tempaisi hänet veden alle pohjaan saakka. Siellä hän laski irti siimasta, sillä pohjassa hän näki jotain kimaltavaa. Henkeään pidättäen hän tarttui siihen kiinni ja ui rantaan. Mitä sinä löysit? Annappa se minulle. Miksi? No, tänään on minun syntymäpäiväni. Ja minä tahdon sen. Ei kuulu minun. Sitä paitsi olen jo antanut sinulle lahjan. Kallimman, johon minulla oli varaa. Minä löysin tämän ja pidän sen. Niinhän sinä luulet.
Kukaan ei koskaan tiennyt, miten Deagolin kävi. Smeagol kätki ruumiin hyvin. Hän alkoi käyttää sormusta ilkeisiin ja vastenmielisiin tarkoitusperiinsä. Hänelle kehittyi hyvin tarkat silmät ja korvat kaikkeen pahaan. Ei ole mikään ihme, että hän joutui epäsuosioon ja lopulta hänen oma kansansa kirosi hänet ja ajoi hänet pois. Hänestä tuli klankko. Se on meidän Harry. Me löydettiin se. Bilbo Reppuli ja Sormuksen yhteinen historia alkoi eräänä huhtikuisena aamuna konnun vuonna 1341. Kun Bilbo omaksi pysyväksi hämmästyksekseen lähti Gandalf Harmaan ja 13 kääpiön kanssa etsimään suurta aarretta. Kääpiöiden vuortenalaisten kuninkaiden mahtavia aarteita. Retki onnistui ja lohikärme, joka vartioi aarretta, tuhottiin. Mutta matkalla sattui eräs tapaus. Korkealla sumuvuorella hyökkäsi seurueen kimppuun örkkilauma. Ja kävi niin, että Bilbo eksyi seurueesta sumuvuoren alaisiin örkkiluoliin ja taistelun tiimellyksessä iski päänsä ja ei muistanut enää mitään. Kun hän jälleen avasi silmänsä, hän ei tiennyt, aukesivatko ne, sillä pimeys oli yhtä musta kuin silmät kiinni. Voitte vaan kuvitella, kuinka hitosti hän säikähti. Hän ei nähnyt mitään, hän ei kuullut mitään ja tunsi vain kylmän kivisen kamaran. Hän kohottautui hieman, konttasi sinne tänne haparoiden, kunnes hänen kätensä osui käytävän seinään. Sillä tavalla edeten hän ryömi eteenpäin jonkin matkaa, kunnes yhtäkkiä hänen käteensä osui jotain pientä ja kylmää. Hänen käteensä oli osunut pieni metallinen rengas. Ja tämä hetki oli hänen elämänsä käännekohta. Vaikka ei hän sitä itse tiedä. Hän työnsi renkaan taskuunsa sen kummempia ajattelematta. Sillä ei tuntunut olevan mitään käyttöä nyt. Sen jälkeen hän istahti kylmälle kivelle ja antautui syvän lohduttomuuden valtaan pitkäksi aikaa. Hän tutkiskeli taskujaan. Hänen kätensä osui pikku miekan kahvalle. Hän veti sen esiin ja se hohti kalpeaa valoa hänen silmiensä edessä. Sillä se oli haltia miekka, piikki, taottu Gondolinissa niitä örkkisotia varten, joista niin monissa lauluissa kerrotaan. Siitä hänelle tuli parempi olo ja hän lähti eteenpäin.
Mitäs me löydettiin, Aare? Oikein herkullinen kestitys tai ainakin oivallinen makupala. Kuka sinä olet? Mikä se sitten on? Minä olen Bilbo Reppuli. Herra, Herra. minä jouduin eroin Kääpiöistä ja Gandalfista, enkä tiedä missä olen, enkä välitäkään tiedä, kunhan vain pääsen pois. Mikäs sillä on kädessä? Nekka, tautukko kondoliinissa. Ehkäpä me istuttaisiin vähän ja juteltaisiin pikkuisen. Tykkäiskö se vaikka arvotuksista? Tykkäiskö se Aare? Niin tykkäiskö mitä tykkäiskö? Mikä ettei? Kysy sinä ensin. Se juuri ei missään näy, vaan taivasta kohti se nousu käy. Se suurempi on korkeinta puuta, joskaan kasvaisi, koska... Helppo. Sanotaan, että vuori. Se arvaa oikein näppärästi. Se arvaa kiva mitä Aare, niin oikein näppärästi. Herra on oikein oivallinen kilpakumppani. Jos se ryhtyy kilpasille, vai ryhtyykö se kilpasille? Katsos, me kysytään ensin. Aare, eiks niin juu? Ja sitten kun se ei tiedä, niin sitten me syödään sen. No sitten se kysyy. Ja sitten jos me ei tiedetä, niin sitten me vaikka annetaan sille ihan mitä se haluaa. Sitten vaikka saatetaan vaikka näyttää tie ulos täältä, jos... Kiinni veti. 30 valkoista hevosta punaisella kukkulalla. Toiset ylä- ja toiset alapuolella nirskuttavat ja narskuttavat ja sitten nauttivat levosta. Ja helppo lähteä leikkiä hampaat. Äänetönä huutaa, silmitönä lepattaa, hampaita puree, suuttamana supattaa. Sehän on helppo. Anna mietin. Tuuli. Totta kai tuuli. Silmä sinisissä kasvoissa. Näki silmän vihreissä kasvoissa. Sanoi ensimmäinen silmä. Tuo on kuin tämä silmä. Mutta matalalla eikä korkealla. Se on aurinko. Päivän kakkara. Mutta ei sitä voi nähdä, ei tuntea voi, ei se tuoksu eikä se soi. Se on tähtien takana ja vuorten alla. Se täyttää tyhjänkin kaikkialla. Se tulee ensin ja myöhemminkin se tappaa naurun ja elämänkin. Pimeä, saranaton, rasia, myös kanneton, avaimeton. Kuitenkin sen sisällä kultainen aarre on. Aare. Aarre. Vai on siellä aare? Aare. Aarre. No. Mikä se on? Aare. Oikea vastaus ei ole kattila, joka kiehuu yli, niin kuin voisi päätellä äänestelyltä sinä päästelet. Se antaa vähän aikaa. Aare. Tarkoitan munia. Mutta entäpäs tämä kaiken hävittää.
eläintä, kukkaa, puuta eloon jää. Se raudan teräksen tuhoaa, kivipaaretkin tomuksi jauhaa. Se murskaa kaupungit kuninkaineen ja sortaa vuodet kuin tuurilainen. Loikersmaukku. Se on örkkilauva. Kavralassa. Jos ei se tiedä, me kyödään se, jos ei se tiedä. Se on. Ihminen. Jälleen ihminen. Aika. Sehän se on aika. No nyt sen kysyy yhden kysymyksen, yhden liho viimeisen kysymyksen, yhden kysymyksen. Se on... Mitäs mulla on taskussa? Mitäs se on? Mitäs minulla on taskussa? Mitä? Minulla on taskussa? Eihän se ole reilua. Eihän meitä kiinnosta, mitä sillä on saastaisissa taskuissaan. Mitä minulla on taskussa? No ja, se antaa sitten 3 arvausta. Hyvä on. Ensimmäinen. Kädet, Väärin. veitsi, Väärin. Kolmas viimeinen. No, antaa tulla vaan, minä odotan. Aika loppuu. narun pätkä tai ei sitten yhtään mitään. Molemmat väärin hävisit. Miten on lupauksen laita, minä tahdon pois. Sinun pitää näyttää minulle tie ulos. Vai, onko me menty lupaamaan Reppulille sellaista? Ehkä me on luvattu, ehkä ei, kun ei oikein muista mitään, mutta sitä me mietiskeletään, että mitähän sillä mahtaa olla siellä taskuissa, sitä me mietiskeletään. Älä vaivaa sillä päätäsi, lupaus on lupaus. Vihaavaa ei ollenkaan kärsivällisyyttä. Kuulehan, ystäväni, ei sinne uloskäyntiin voi noin vain mennä. Täytyy ensin hakea kaikkea tarpeellista, jotta sitten olisi turvallista kulkea siellä käytävässä. Vai mitä? Pidä sitten kiire. Joo, kiirettä pidetään. Nyt tarvitaan meidän aarretta. Missä se on? Missä se on? Se pois! Mikä hätälä? Mikä sinulta on kadoksissa? Ei se saa kysyä. Ei ole sen asia. Mä en tiedä, missä se on. Enkä minäkään tiedä, missä minä olen. Tule pois sieltä! Ja ohjaa minut ulos. Minä voitin. Sinä lupasit, et tiennyt viimeistä kysymystä. Viimeistä kysymystä. Mitä sillä on saastaisissa taskoissa? Mitä antaa tietää se, mitä sillä on taskussa? Sen on ensin kerrottava, mitä sillä on taskussa. Vastaukset arvataan, ei niitä kysytä. Sitä paitsi minä kysyn ensin, mitä sinä olet kadottanut. Mitä sillä on taskussa? Minulla on taskussa. Arre! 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 Saatainen Reppuli! Poista! Se on varastanut meidän arkeen! Se on löytänyt sen!
Näin kulkeutui sormusten sormus Pilpo Reppulin mukana tänne konttiin. Mullisti melkoisesti meidän rauhallista elämänkulkuamme. Ja huomatkaa, vaikka Pilpo joutui kiusaukseen surmata klonkkumiekalla, sääli esti häntä toteuttamasta aikeitaan. Ja vaikka hän piti sormuksen, johon hänen toivonsa perustui, hän ei käyttänyt sitä tappaakseen tuon heikommassa asemassa olevan kurjan otuksen. No niin, se siitä. Hei, sinä et kertonut sanaakaan Frodosta. Niin. Hänenkin aikansa tulee vielä. Pilpo palasi kotiin seikkailultaan. Kesäkuun 22. päivänä 1342 Konnun ajanlaskun mukaan 51-vuotiaan. Eikä Konnussa tapahtunut mitään ihmeellistä ennen kuin herra Reppuli aloitti 111. syntymäpäivänsä. Pilpo oli rikas ja hyvin omituinen. Hän oli ollut Konnun puheenaiheen aina siitä lähtien, kun hän oli palannut seikkailulta. Rikkaudet, jotka hän oli retkiltään tuonut, olivat muuttuneet tarunhohtoisiksi. Yleisesti kuviteltiin, että Repunpään kukkula oli aarteita pullolla. Mutta todellisia ystäviä ei Pilpolla ollut. Ellei oteta lukuun Gandalf Harmaata, velhoa, joka johti Pilpon lohikärme Smaugin luo. Gandalfin maine Konnussa perustui siihen, että hän käsitteli niin hyvin tulta ja savuja ja valoja. Mutta hänen todelliset tehtävänsä olivat paitsi vaativampia, niin myös vaarallisempia. Mutta siitä me emme Konnussa mitään tienneet. Meillähän oli vain yksi juhlien kohokohdista. Mutta kaikkein läheisin Pilpolle oli Frodo Reppuli, hänen veljenpoikansa, joka asui Pilpon kanssa repun päässä. Minä hoidin meidän ukon kanssa siihen aikaan Repunpään puutarhaa ja olin kovasti hyvissä väleissä Pilpo ja Frodon kanssa. Pilpolla ja Frodolla oli sattumoisin sama syntymäpäivä, syyskuun 22. Ja tänä vuonna odotettiin jotain vallan erityistä. Täyttäisi hän Pilpo kokonaista 111 vuotta ja Frodo 33. Rakkaat ystävät! Rakkaat ystävät! Rakkaat ystäväni!
Rakkaat reppulit, boffinit, rakkaat tukit ja rankkimukit, tonkelit, pönkelit, onkaloiset tiiparit, volkerit ja pilkkapaulat, hyväkkäät, väyränmajat, jalojalkat. Jalojalat, hei! Aivan, jalojalkat. Ja rakkaat säkin heimon reppulit. Hyvä säkin heimon reppulit. Tänään on 111. syntymäpäiväni. Täytän tänään 11:1. Toivottavasti viihdytte yhtä hyvin kuin minä. En aio pidätellä teitä pitkään. Olen kutsunut teidät tänne eräästä syystä. Totta puheen 3 eri syystä. Ensinnäkin kertoakseni teille, että pidän teistä valtavasti. Vaikka en tunne teitä puoliakaan niin hyvin kuin pitäisi. Enkä pidä teistä puoliksikaan niin paljon kuin ansaistisitte. Mutta. Toiseksi. Viettääkseni syntymäpäivääni. Siis meidän syntymäpäiväämme. Koska tänään on myös perijäni ja veljenpoikani Frodon syntymäpäivä. Hän tulee tänään täysi-ikäiseksi ja alkaa hallita perintöä. Teitämme yhteensä 144 vuotta. Kiitoksia päivänä, että saavuitte. Kolmanneksi ja lopuksi haluaisin tehdä ilmoituksen. Minun on valitettaen ilmoitettava, että tämä on nyt loppu. Että minä lähden. Että minä nyt menen nyt. Hyvä Bilbo! Hyvästi. Se vanha hölmö. Aina sanonut, että hän on hullu. Me vaadimme selityksen! Tässä on nyt varmaan joku väärinkäsitys. Bilbo oli ehkä hieman väsynyt ja Gandalf voi selittää. Gandalf! Pistä sen viinipullo kiertämään! Mietinkin juuri, tulisitko. Hauska nähdä sinut jälleen näkyvänä. Olet erittäin viisaasti pitänyt sormuksen piilossa kaikki nämä vuodet. Sinä onneton aiot todellakin pysyä suunnitelmassasi. Aion, Gandalf, aion. Minä olen vanha. Minä tunnen itseni ohueksi. Käsitätkö? Jotenkin ventetyksi. Minä tarvitsen vaihtelua. Tahdon nähdä vuoria. Pidätän silmällä Frodoa. Pidän. Kaksin käsin ja niin usein kuin voin. Täällä hänen on hyvä olla. Minä jätän hänelle kaiken. Kaiken. Myös sormuksen. Niin. Kyllä kai.
Missä se on? Se on tuossa rasiassa, tuossa pöydällä. Mutta nyt minä lähden. Vilbo. Sormus on yhä taskussasi. Niin on. Mitä se sinulle kuuluu, mitä minä teen? Se on minun. Minä löysin sen. Kuuletko, se on minun. Se on saanut sinusta liian tiukan otteen. Päästä se. Lakkaa omistamasta. Niin pääset itsekin. Ja olet vapaa lähtemään. Jos sinä haluat sen, niin sano se. Mutta minä en aio luopua aarteestani. Usko jo. Minä teen mitä minä haluan. Ja kun silmä joka tuijottaa minua. Minä en saa sitä rauhaa. Minä en ole varas. Tarkoitukseni ei ole ryöstää sinua, vaan auttaa. Ota sinä se sormus. Niin on turvallisinta. Laita se rasiaan. Siellä se on turvassa. Kunnes Frodo tulee. Älä anna sitä minulle. Se siitä. Nyt minä menen. Hyvästi. Onko hän mennyt? On. Hän on vihdoinkin mennyt. Älä sinä ole huolissasi. Hänellä ei ole mitään hätää. Enää. Hän jätti sinulle tämän. Sormuksen. Minkäköhän vuoksi?
Voi sitä kyllä olla hyötyä. Voi olla. Hyvästi. Minä lähdin saman tien. Gandalf. Minä toivoin sinun auttavan minua. Minä palaan niin pian kuin voin. Frodo. Pidä se tallessa. Ja pidä se salassa. Kesti kauan ennen kuin Frodo taas tapasi Gandalfin. Hän eli yksin ja nautti elämästään repunpään isäntänä. Mutta huhut kertoivat, että ulkomaailmassa tapahtui outoja asioita. Konnunkin teillä nähtiin tavallista enemmän pakolaisia. He olivat levottomia. Ja jotkut heistä puhuivat kuiskaten vihollisesta ja Mordorin maasta. 12 vuotta oli kulunut Bilbon lähdöstä, kun Gandalf palasi. Kaikki hyvin. Näytät samalta kuin ennen. Niin sinäkin. Frodo. Sormus on vaarallinen. Paljon vaarallisempi kuin uskalsin kuvitellakaan. Millä tavalla? Monella tavalla. Näytä sormusta minulle. Yksi sormus löytää heidät. Se yksi heitä hallitsee. Se yksi heidät yöhön syöksee ja pimeyteen kahlitsee. Tämä on Herra Sormus. Se sormus, jonka Sauron kadotti kauan sitten. Hän himoitsee sormusta kovin, mutta hänen ei tule sitä saada. Niin. Sauron on taas noussut ja palannut Mordorin mustaan torniin. Ja hän vahvistuu nopeasti. Mutta yksi häneltä puuttuu. Se yksi, joka antaisi hänelle tiedon ja voiman, jolla hän voisi nujertaa kaikki kansat uuteen pimeyteen. Häneltä puuttuu sormusten sormus. Eikö tätä voisi tuhota? Sormuksen tuhoamiseen ei pelkkä väkivalta riitä. On vain yksi keino. On löydettävä Mordorin tulisesta vuoresta tuomiorotko ja heitettävä sormus sinne. Sinne, missä se tahottiin. Sinä olet viisas ja mahtava. Ota sinä tämä sormus. Älä kiusaa minua. Sormuksen mahti olisi minulla vielä kammottavampi ja vielä voimakkaampi. Se saisi minusta vielä hirveämmän otteen. Ei. Minä en halua tulla samanlaiseksi kuin Sauron. On vain yksi keino. Sormusta ei voi enää piilotella konnussa. Itsesi ja muiden takia sinun on lähdettävä repunpäistä ja luovuttava Reppulin nimestä. Kun lähde herraa Alismäkenä.
Tietysti minä haluan pelastaa Konnun, jos vain voin. Mutta minä tunnen itseni niin pieneksi ja irti reväistyksi ja epätoivoiseksi. Minä autan sinua niin paljon kuin voin. Minun on toimittava nopeasti. Vihollinen liikehtii. Sankanki. Kuinka kauan sinä olet salakuunnellut? Minä vai? Mä en ymmärrä. Herra, älkää antako hänen muuttaa minua miksikään sammakoksi tai muuksi ihmeotoksi, kun en minä millään pahalla. Älä ole typerä, Sam. Minulla on sinulle pahempi rangaistus tiedossa. Sinä saat lähteä Frodon matkaan. Minä? Mä pääsen näkemään Altiota ja muita. Voi hitto. Lähtekää pian ja huomaamatta. Suunnatkaa itään Rivendelliin. Mutta etkö sinä tule mukaan? En. Minun on mentävä Rautapihaan tapaamaan Saruman valkoista. Me tarvitsemme apua. Hyvästi. Mutta kesä kului eikä Gandalfia kuulunut. Niinpä Frodo päätti myydä omaisuutensa ja repunpään säkin heimon reppuleille. Ja me valmistauduimme lähtöön. Puoliväkisin mukaan tuppautuivat vielä Frodon erityiset ystävät. Peregrin Took eli Pippin ja Meriadoc Rankkipuk eli Merri. Sinun täytyy mennä ja siksi meidänkin täytyy. Sinä tarvitset useamman kuin yhden toverin vaarallisella matkallasi. Asia on siis sovittu.
niin. Te olette nyt lähteneet Konnusta ja tässä on vanha metsä. Onkohan ne tarinat totta, mitä siitä kerrotaan? Tuskin. Minä en ainakaan niihin usko. Mutta metsä on kyllä kummallinen. Se on jotenkin paljon elävämpi kuin Konnussa. Eivätkö nämä puut pidä muukalaisista? Ne tarkkailevat. Kerrotaan, että yöllä ne voivat olla tosi hurjia. Puut kuiskivat toisilleen salajuonia ja uutisia. Ja oksat huojuvat ja kurkottavat, vaikka on tyyntä. Sanotaan, että puut pystyvät saartamaan muukalaiset. Mutta jossain tässä lähellä on polku ja sille polulle meidän on nyt pyrittävä. On parasta, että sinä vedät joukkoa ja etsit sen polun. Hei! Mikä tuo on? Sehän on minun laukkuni. Hyvä kun löytyi. Ääliö! Mehän olemme kiertäneet ympyrää. Miksi meidän laikaa piti tulla tähän kirottuun metsään? Tuolla näkyy kulkevan joku polun tapainen. Jos seuraamme sitä, meidän on pakko joskus päästä ulos täältä. Niin. Niin kai. Ellei se vie meitä yksinkertaisesti suohon ja jätä siihen. Entä onko sulla aavistustakaan, kuinka kauan meidän pitää rämpiä tässä ryteikössä? Ei ole. Tai en keksi mitään muutakaan tietä ulos täältä. Ei auta. Emme pääse eteenpäin. Täytyy ottaa nokos. Emme voi vielä nukkua. Meidän on ensin päästävä tästä metsästä. Minä en pidä tuosta puusta. Miten se laulaa? Minä en luota siihen. Apua! Merri! Pippi! Se on nielaissut heidät. Miksi me ikinä tulemme tänne? Pyydätkö metsä? Hei! Sama. Hätänä, pikkukaverit.
Mihin te olet matkalla? Ettekö tunne minua? Olen Tom Bombadil. Kertokaa sisuolenne. Tuo halava nielaisi meidän ystävämme. Mitä? Vanha halava ukko. Eikö sen kummempaa? Minä tiedän sillä oikean sävyn. Päästä heidät ulos, vanha halava ukko. Mitä sinä oikein puuhailet? Hukkoa sinun pitäisi. Maata syö. Syvään kaiva. Vettä juo. Uneen vaivu. Bombadil näin puhuu. Tuo on. Etkö minua tunne? Tom on vanhaa. Tom oli täällä ennen jokea, ennen puita. Tom on vanha. No niin, pikkukaverit. Pysykää tästä edes vihreällä ruoholla. Vanhoja kiviä ja kylmiä haamuja varokaa. Hyvästi ja hyvää matkaa. Gandalf! Mikäs? Eräs kontulainen ystäväni on tulossa toverineen tänne. Aha. Hän käyttää nimeä Alismäki. Alismäki. Huomaa tämä, mutta älä kysele mitään. Hän saattaa tarvita apua. Tee hänen hyväkseen kaikki voitavasi. Niin olen kiitollinen. Minulla on kiire. Anna tämä viesti hänelle. Viljami. Muista. Mikä? Viesti. Juu, voit luottaa minuun. Mitäs te haluatte? Minä tulen tuolta. Oletko nähnyt reppulia? Enkä tiedä. Ei ole täällä reppuleita. Kysykää Hobittilasta. Reppuli on lähtenyt. Jos hän kulkee tästä, niin kerrothan minulle. Minä tuon sinulle kultaa. Ei. Tiedä. Sassi. Minä haluan nukkua. Reppuli. Tulkaa. Seuratkaa. Merri! Pippi! Tulkaa nyt jo esiin! Frodo, herra! Frodo! Tänne päin! Sam! Frodo! Frodo! Missä te olette? Täällä. Minä odotan sinua. Oh.
Tylykylmyys syytäköön sydäntä kättä. Vilu olkoon haudassa kiven alla. Jääkööt kivi vuotelle enää heräämättä, kunnes kuun ja päivän valo sammuu kaikkialla. Tuuli musta tähti koituu kuolemaksi. Tänne kullan päälle he jääköön makaamaan, kunnes musta ruhtinas nostaa kättä kaksi yli meren kuolleen ja kuihtuneen maan. Pois häivy haudan haavu. Katoa auringossa. Käperry kylmään usvaan niin kuin tuuli nyyhkivä. Puhaltaa yli marron maan. Tää vuorten kaukaista. Älä enää ikinä lähesty. Jätä kumpusi tyhjilleen. Häviä. Unohdukseen jää. Pimeyttä pimeämpään. Ikuisesti teljetyn portin taa. Kunnes maailma parempi on. Minä olen nähnyt unta. Mihin te oikein joudutte? Ei puhuta siitä nyt. Meidän täytyy jatkaa matkaa. Luuletteko, herra Pompadour, että meitä vielä ahdistellaan? Tuskin teitä ahdistellaan enää tänään. Mutta älkää minun arvauksini luottako. Tom ei ole Mustanmaan ratsumiesten isäntä. Ne etsivät teitä. Vanhat veitset käyvät hobittikansalle miekoista. Ne ovat teille vielä tarpeen, kun vaillatte varjoihin ja vaaraan. Tom antaa teille hyvän neuvon. 4 virstan päässä tietä kulkien saavutte Priin kylään, jossa kaikki ovet avautuvat länteen. Sieltä löydätte vanhan majatalon nimeltä Pomppiva Poni. Sen isäntä, Viljami Voivalvatti, on hyvä ystäväni. Hän auttaa teitä. Olkaa rohkeita, mutta silti varokaa. Hyvästi! Päähän ei ole edes pälkähtänyt, että meidän pikkupakomme voisi johtaa sellaiseen seikkailuun kuin taistelu. Älä mana. Minä puolestani en toivo muuta kuin takkatultoa ja ovea itseni ja yön väliin. Minusta on tosi kurjaa erota herra Pompadillusta. No ei tuo merkillinen tyyppi. Mä tarkoitan, että saadaan kyllä kulkea aika pitkään ennen kuin tavataan joku toinen yhtä hyvä. Minkälaista porukkaa siellä Priissä on? Priissä on hobbitteja ja samoin isojakin ihmisiä. Pomppiva Poni on kulma ihan hyvä majatalo. Meikäläisiä käy siellä silloin tällöin. Joka tapauksessa se on konnun ulkopuolella. Joten muistakaa joka iikka, että nimeä Reppuli ei sitten mainita. Minä olen herra Alismäki, jos nimiä tarvitaan. Alismäki. Niin. Sillä aikaa, kun me vasta vaelsimme kohti Priitä, meni Gandalf tapaamaan Saruman valkoista, velhoa ja valkoisen neuvoston johtajaa. Saruman! Saruman valkoinen!
Olen tullut hakemaan apua. Hakemaan apua? Aivanko totta? Harvoin on kuultu Gandalf Harmaan hakevan apua. Saruman. 9 on lähtenyt liikkeelle. Ne ovat ylittäneet virran. Niin ovat. Gandalf, kuuntele nyt vanha ystäväni ja auttaja. Esiajat ovat menneet. Keskiaika kuluu. Uusi aika on tuloilla. Haltioiden aika on ohi. Meidän aikamme lähestyy. Mutta meillä täytyy olla valtaa määrätä halumme mukaan. Vain yksi käsi kerrallaan voi hallita sormusta. Ja sinä tiedät sen. Miksi silloin vaivaudut sanomaan me? Sanon me. Sillä me voimme saada vallan, jos sinä liittoudut minun kanssani. Saruman. En voi uskoa, että olisit haettanut minut tänne saakka. Vain väsyttääksesi korviani. Miksi ei, Gandalf? Valtasopimus. Jos se olisi hallinnassamme, valta siirtyisikin meille. Tämä on todellinen syy, miksi kutsuin sinut. Sillä uskon, että sinä tiedät, missä tämä kallisarvoinen esine tällä hetkellä on, etkäs tiedäkin. Vai miksi 9 kyselee kontua ja mitä sinä siellä teit? Minä en antaisi sormusta sinulle. En edes tietoja siitä, nyt kun tunnen ajatuksesi. Vaihtoehdot täällä tuntuvat olevan joko alistua sinun tai Sauron valtaan. Kumpaakaan en tee. Onko sinulla muita tarjouksia? On. Toinen vaihtoehto on, että sinä pysyt täällä loppuun asti. Mihin loppuun asti? Siihen asti, kunnes olet paljastanut minulle, mistä voin löytää sormusten sormuksen. Niin me saavuimme Briin. Briin ihmiset ovat rotevia, mutta aika lyhyitä. He ovat iloisia ja itsenäisiä. He ovat oman itsensä herroja, mutta suhtautuvat ystävällisemmin hobitteihin kuin isoilla ihmisillä on tapana. Briin taakse levittäytyvissä erämaissa liikkui outoja kulkijoita, joita sanottiin samoiksi. Heillä uskottiin olevan salaperäisiä näön ja kuulon lahjoja ja kyky ymmärtää lintujen ja muiden eläinten kieltä. Saapuessaan he toivat uutisia kaukaa ja kertoivat merkillisiä unohdettuja tarinoita, joita kuunneltiin kiinnostuneina. Mutta ystäviksi briiläisten kanssa he eivät tulleet.
Oli jo pimeä ja kalpeat tähdet loistivat, kun saavuimme kylään. Me ohitimme pari yksinäistä taloa ja tulimme majatalon eteen. Oho. Eikä me tänne jäädä yöksi nukkumaan, eihän. Mä tarkoitan, että jos täällä asuu jossain opittaja, niin tietysti me kysytään niiltä yösijaa. Olisi vähän kodikkaampaa. Mitä vikaa majatalossa on? Tom Bombadil suositteli sitä. Kyllä se varmaan sisältä on ihan kodikas. Mitäs te haluatte? Vuoteet 4, mikäli se vaan on mahdollista. Oletteko te, herra Voivalvatti? Kyllä. Voivalvatti hyvinkin. Viljami Voivalvatti palveluksessanne. Hopitteja. Mitäs minun pitikään muistaa? Saanko minä kysyä teidän nimiänne? Tässä on herra Tuk, herra Rankkibuk, herra Gamgi ja minun nimeni on herra... Herra Alismäki. Alismäki? Minä en saa sitä nyt mieleeni. No joka tapauksessa kellarissa on oikein mukavia pikkuhuoneita vartavasten hobiteille, pyöreät ikkunat ja kaikki. Toivottavasti viihdytte. Huvittaisiko teitä ehkä liittyä seuraan? Täällä käy harvoin ulkolaisia ja meitä haluttaisi mahdollisesti kuulla joku kaunis laulu tai tarina. No ihan miten vaan. Minä lähden vähän haukkaamaan raitsista ilmaa. Olkaa varovaisia ja muistakaa, että olemme salaisella pakomatkalla. Juu. Varo itse. Äläkä eksy. Mihinkä te olette matkalla? Etelässä on levottomuuksia. Pohjoiseen virtaa lähiaikoina lisää väkeä. Ellei heille löydy tilaa, he kyllä ottavat sitä itse. Jari Mörmän raatihuone luhistui ja pormestari Vili Valko ja jalka Länsinelänyksen paksui hopitti hautautui kalkkiin ja kaivautui esiin kuin jauhoitettu sämpylä. Kuka tuo? Ja tuo? En minä oikein tiedä. Hän puhuu harvoin, mutta täälläpäin hän
häntä kutsutaan konkariksi? Minua todellakin kutsutaan täällä päin konkariksi, herra Alismäki, mikäli vanha voivalvatti ymmärsi nimenne oikein. Kyllä ymmärsin. Bilbo piti hauskan puheen. Niin, herra Alismäki. Siinä minä kyllä estäisin ystävieni puhumasta liikoja. Täällä me todellakaan emme ole konnussa ja kaikenlaista väkeä on liikkeellä. Ja sitten hän sanoi, Ehkä jotain nopeasti. minun omaisuuteni. Oli vanha iloinen kapakka. Mäen juurella vanhan ja harmaan. Oli vanha iloinen kapakka. Mäen juurella vanhan ja harmaan. Sen alueen aivan ja ruskean kuukkokin mieltyi ja maistamaan. Siitä ja juupui jo varmaan. Sen isännän kissa juoppo on viisikielistä viulua soittaa. Sen isännän kissa juoppo on viisikielistä viulua soittaa. Ylös alas kun sävelet vaihtelee, välin hyrisee, välin vinkaisee, välillä vain olla koittaa. Ja isännän koira pieni se hyvin vitsejä ymmärtää. Ja isännän koira pieni se hyvin vitsejä ymmärtää. Kun hauskat on jutut vieraiden, niin hörössä ovat korvaukset ja se nauraa hähähähä. Kuukko se haarikan pohjaan joi ja kissa ja maurusi kovin. Kuukko se haarikan pohjaan joi ja kissa ja maurusi kovin. Kuvatin lusikka kävivät tanssimaan ja lehmä tarhassa loikkimaan. Koira häntänsä jahtasi tovi. Kuukko haarikan uuden sai, pian oli hän pöydän alla. Kuukko haarikan uuden sai, pian oli hän pöydän alla. Alueesta siellä uneksi hän, kunnes nähtiin tähtien häipyvän. Sarasti taivaalla. Ja sitten viulusoolo. Ukon mäkeä ylös he vierittivät, hänet työsivät kuuhun, hei! Ukon mäkeä ylös he vierittivät, hänet työsivät kuuhun, hei! Eikökö nyt? Typerämpää kuin mikä mitä ystäväni olisivat voineet sanoa. Onko teillä päässä tai pikemminkin sormessa vikaa? Nyt en käsitä. Kyllä te käsitätte. Herra Reppuli. Ja nyt minä tahtoisin vaihtaa kanssanne pari sanaa. Jos se vain sopii teille, herra Reppuli.
Mistäköhän asiasta? Asiasta, joka on hyvin tärkeä meille molemmille. Ensinnäkin, teidän on otettava minut mukaan ja minä itse päätän, milloin minä eroan seurueestanne. Toiseksi, mustia ratsastajia on nähty kylässä ja ne ovat hirveitä. Te pelkäätte niitä, mutta ette vielä kylliksi. Ne tulevat Mordorista. Mordorista? Herra Alismäki! Katsokaa nyt, mitä te saitte aikaa, herra Alismäki. Alismäki? No nyt minä sen muistan. Minun piti antaa teille kirje. Kirje? Keneltä? Gandalfilta. Gandalfilta? Sittenhän teidän oikean nimenne täytyy olla Reppuli, herra Alismäki. Kyllä, kyllä. Rakas Frodo, olen saanut huonoja uutisia. Mustat ratsastajat ovat liikkeellä. Ne etsivät sinua. Sinun täytyy lähteä heti. Minä seuraan, kun voin. Saatat tavata tiellä erään ystäväni. Hän on iso ihminen, laiha, tumma, pitkä. Jotkut nimittävät häntä konkariksi. Hän auttaa sinua. Et saa enää käyttää sitä. Et missään tilanteessa. Konkarin oikea nimi on Aragorn. Konkarin oikea nimi on Aragorn. Miksi et heti sanonut, että olet Gandalfin ystävä? Se olisi säästänyt aikaa. Olisiko? Olisitko sinä uskonut minua? Mistäs me muuten oikein tiedetään, että tuo on se oikea konkari? Se, mistä Gandalf puhuu. Tehän voit olla vaikka joku teatteria pelaava vakuuja. Olette vaan kolkannut oikean konkarin ja pukeutunut hänen vaatteisiinsa niin. Mitä siihen sanot? Siihen minä sanon, että sinä olet tosi kova kaveri, Sam Gamgee. Jos minä olisin tappanut oikean konkarin, minä voisin tappaa myös teidät. Ja olisin jo tappanutkin. Ja jos minä tavoittelisin sormusta, mä voisin ottaa sen nyt. Minä olen oikea konkari. Minä olen Aragorn Arathornin poika. Ja minä pelastan teidät, jos pelastaa voin, elinpä sitten tai kuolin. Tästä ei varmaankaan olisi ollut paljon hyötyä, vai mitä, Sam? Mutta pian koittaa päivä, jolloin se taotaan ehjäksi jälleen. Minä näin ne. Mitkä? Mustat ratsastajat. Missä? Täällä tässä kylässä. Hän on Gandalfin ystävä. Shh, mä selitän myöhemmin. Me lähdemme heti. Ja konkarista tulee teidän oppaanne. Matkaan. No. Konkarin taitojen ansiosta me pääsimme pakenemaan kylästä. Usean virstan ajan me kuljimme pitkin tietä
Sen jälkeen konkari katsoi parhaimmaksi siirtyä metsän suojaan. Konkari johti meitä varmana monien polkujen verkostossa. Hänen reittinsä oli täynnä mutkia ja koukeroita mahdollisten taka-ajajien eksyttämiseksi. Päiväkausia me vaelsimme erämaassa. Meidän leiripaikkamme olivat kylmiä, kosteita ja epämukavia. Eivätkä kylmyys ja verenhimoiset hyönteiset antaneet meidän nukkua öisin. 5. päivänä meidän ei tarvinnut vaeltaa pitkään, kun konkari pysäytti meidät. Tuolla on viimapää. Ehkä me ehdimme sinne huomiseen puoleen päivään mennessä ja tapaamme Gandalfin. Mutta toivo ei ole suuren suuri. Ehkä hän ei kulje Briin kautta eikä tiedä suunnitelmistamme, ja vaikka kulkisikin, meidän on osuttava viimapäälle yhtä aikaa, sillä sen lailla ei voi odottaa kauan. Jos ratsastajat eivät löydä meitä täältä, nekin suuntaavat viimapäälle, sillä sen lailta on laajat näköalat joka suuntaan. Ja nyt moni lintu tai peto pystyisi näkemään meidät sen huipulta. Ja kaikkiin lintuihin ei ole luottamista. Totisesti, konkari, sinä saat olon tuntumaan ikävältä ja pelokkaalta. Mitä neuvot meitä tekemään? Mielestäni meidän olisi viisainta suunnata suoraan kohti itää, niin tulemme viimapäälle pohjoisesta, emmekä ole niin näkyvillä. Sitten näemme, mitä näemme. Näin kyllä ikinä olisi arvannut, että minä vielä jonain päivänä olen matkalla Mordoriin. Mordori? Toivottavasti se ei sentään ole tarpeen. Älä lausu sitä nimeä. Näyttää erityisen iloiselta ja kutsuvalta. Ei vettä eikä suojaa eikä merkkiäkään Gandalfista. Mä sanoisin, että tätä kiveä on käsitelty vastikään. Se voisi olla viesti Gandalfilta, mutta varmaan se ei ole. Mitähän siinä sanotaan? Minä sanoisin, että viesti kuuluu G3, mikä merkitsee, että Gandalf oli täällä 3 päivää sitten lokakuun 3. Ehkä hänellä oli kiire ja vaara uhkasi. Siinä tapauksessa meidän on oltava varuillamme ja kiiruhdettava Rivendelin niin nopeasti kuin mahdollista. Miten kaukana Rivendell on? Sanoisin, että meillä on edessä vähintään 2 viikon matka, koska en uskalla käyttää tietä. 2 viikkoa? Mitäköhän minusta on jäljellä, kun pääsemme sinne? Jos tämä oheneminen jatkuu loputtomiin, tulee minusta pelkkä varjo. Älä sano noin. Konkari. Katso. Suojautukaa. Vihollinen on täällä. Konkari.
Suojautukaa. Me leiridymme tähän. Eikö meidän pitäisi jatkaa ja sukkella, herra konkari? On jo myöhä ja tämä paikka synkistää mieleen. Ei tämä minuakaan miellytä. Mutta en tiedä toistakaan paikkaa, mihin ehtisimme ennen pimeän tuloa. Sitä paitsi olemmehan ainakin poissa näkyvistä. Näkevätköhän ne mustat ratsastajat? Priissä minusta ainakin tuntuu, että ne pikemminkin haistelivat. Ne eivät aisti valonmaailmaa samalla tavalla kuin me. Mutta meidän hahmomme heittää niiden tajuntaan varjon, jonka vain keskipäivän aurinko voi hälventää. Ja pimeydessä ne aistivat monia merkkejä ja muotoja, jotka ovat meiltä salassa. Silloin niitä tulee pelätä kaikkein eniten. On olemassa muitakin aisteja kuin näkö- ja hajuaisti. Sitä paitsi sormus vetää niitä puoleensa. Eli jos minä liikun, minut nähdään. Jos taas pysyn paikallani, vedän ne puoleeni. Sinä et ole yksin, Frodo. Olisikohan näistä apua? Tämä pimeys painaa niin. Sillä lailla, herra Kamki. Kaskuat saman tien huuda, että tervetuloa. Ei. Sam on oikeassa. Nämä ratsastajat eivät rakasta tulta ja ne pelkäävät niitä, jotka osaavat sitä käyttää. Muistakaa, tuli on ystävämme erämaassa. Tulen ääressä istun ja mietin nyt, mitä nähnyt olenkaan. Kuten kesinä, entisinä, kukat verhoset niittymaan. Ja syksyinä menneinä seitteineen puutkelta lehtiseen. Aamuusvan ja auringon kiilon ja viimat vilpoiseen. Tulen ääressä istun ja mietin nyt, miten käytän maailmaa. Kun en talven tultua enää
Missä minä olen? Rivendellissä. Elrondin talossa. Gandalf. Niin. Minä olen täällä. Ja ihme on, että sinäkin olet, kun ottaa huomioon kaikki ne päättömyydet, mitä te olette tehneet sen jälkeen, kun lähditte Konnusta. Missä muuta oli? Turvassa ja terveitä kaikki. Mitä oikein tapahtui? Kaikki näyttää vähän hämärältä. Aivan. Sinä aloit hämärtyä. Rakas hobitti, sinussa on sisua. Minä en tiedä kyllä ollenkaan mitä tehdä, kun sinua ei ollut. Minua pidettiin vankina. Ja se melkein koitui tuhoksemme. Sinua? Niin, minua. Gandalf Harmaata. Siellä olisin vieläkin, ellei ihme, vaikurkotka muodossa olisi pelastanut minua ja kantanut tuulen siivillä tänne Rivendelliin. Minunkin aikani koittaa vielä. Sauron ja hänen 9 mustaa ratsastajansa ovat lähteneet liikkeelle. Ne yrittivät ryöstää sormuksen ja lävistää sydämesi. Mutta Aragorn ystävineen pelasti sinut. Hän ajoi ratsastajat virtaan ja ne hautautuivat aaltoihin. Oliko se ratsastajien loppu? Ei. Ilman ratsuja ne ovat raajarikkoja, mutta itse ratsastajia ei niin helposti tuhota. Ne palaavat vielä. Mitä ne aikoivat tehdä minulle? Ne yrittivät lävistää sydämesi Morgulin veitsellä, jonka terä jää haavaan. Jos ne olisivat onnistuneet, sinusta olisi tullut mustan ruhtinaan vallan alainen varjo. Taivaan kiitos, minä en tajunnut tilanteen vakavuutta. Konkari siis pelasti minut. Kyllä. Keskimaassa ei ole enää monia Aratornin pojan kaltaisia. Kuninkaiden suku on vähissä. Mutta saat kuulla kaiken aikanaan. Tänään on paljon kuultavaa ja paljon päätettävää. Tässä ystävät on se hobitti, Frodo Drogon poika. Harvoin on kukaan koskaan tullut tänne suurempien vaarojen läpi tai tärkeämmässä tehtävässä. Teit hyvin kun tulit. Katsokaa Isildulin turva, sormus. Mitä teemme sormukselle? Siinä päätös, johon meidän tulee päästä. Kunnianarvoisa Elrond, antakaa minun ensin kertoa Gondorista, sillä totisesti Gondorin maasta olen minä tullut. Olisi hyvä kaikkien tietää, että vain meidän uljautemme pitää jo aloillaan idän villit kansat ja Mordorin kauhut puolustusasemissa. Mutta savu kohoaa jälleen tuomion vuodesta. Me olemme ahtaalla ja mustan maan mahti kasvaa. Vihollisella on voima, jota ei ennen tunnettu. Sen saattoi nähdä suuren mustan ratsastajan hahmossa, mustana varjona kuun alla. Minne se tuli, siellä vimma täytti vihollisemme, mutta uljaamatkin miestä joutuvat pelon valtaan ja pakenivat. Tällä synkällä hetkellä olen tullut Elrondin luo, mutta en etsi liittolaisia sotaan, koska Elrondin voima ei ole aseissa, vaan viisaudessa sanotaan. Tulen kysymään neuvoa vaikeisiin sanoihin. Sillä Mordorin hyökkäyksen aattona veljeni näki unen. Myöhemmin hän on usein nähnyt saman unen ja kerran näin sen minä. Tuossa unessa olin näkevinäni, miten itäinen taivas tummui ja ukkonen yltyi, mutta lännessä viipyi kalpea valo ja tuosta valosta kuulin äänen. Etäisen, mutta selkeän, ja se huusi. Käy murtunut miekka noutamaan. Se on kätköissä Imladrisin. Siellä neuvot vahvemmat laaditaan kuin taijat Mordorin.
On merkki siitä nähtävä vaan, että tuomio lähestyy. Isildurin turma, kun havaitaan, ja puolituinen ilmestyy. Näistä sanoista me emme paljon ymmärtäneet, vain tämän tiesimme. Imladris on haltijoiden vanhalle pohjoisille laaksolle antama nimi. Ja Elrond, puolihaltija, suurin taruntuntijoista, asuu siellä. Ja täällä. Kunnianarvoisan Elrondin talossa te saatte tietää lisää. Tässä on murtunut miekka. Ja kuka te olette? Mitä tekemistä teillä on Gondorin kanssa? Hän on Aragorn Arathornin poika ja hän polveutuu monen isän kautta Isildurista Elendilin pojasta. Mutta silloinhan sormus kuuluu sinulle, eikä ollenkaan minulle. Puolituinen. Onko Gondorin tuomio siis lähellä? Niin, Boromir. Tämä on murtunut miekka. Sama miekka, joka katkesi Elendilin alla, kun hän kaatui taistelussa Sauronia vastaan. Ja vanhastaan keskuudessa me uskottiin, että se taotaan uudelleen, kun sormus, Isildurin turma, olisi löytynyt. Tässä olemme me kaikki. Ja tässä on sormus. Mitä me teemme sille? Mielestäni meillä on vain kaksi vaihtoehtoa. Joko lähettää se meren yli tai sitten tuhota se. Mutta mitkään keinot, joita meillä täällä on, eivät voi sitä tuhota. Eivätkä ne, jotka asuvat meren takana, ota sitä vastaan. Ei, hyvässä ja pahassa sormus kuuluu keskimaahan. Meidän asiamme on pitää siitä huoli. Heittäkäämme se silloin meren syvyyksiin. Meressä se on turvassa. Ei ikuisesti. Syvissä vesissä asuu monia olioita. Ja maat ja meret saattavat muuttua. Paluu merelle olisi vaarallista. Sydämeni sanoo, että Sauron olettaa meidän lähteneen länteen, kun hän saa kuulla ratsastajien tappiosta. Näiltä 9 on tosin hevoset tuhottu, mutta kestää vain vähän aikaa ennen kuin niillä on uudet, entistä nopeammat ratsut. Tai palaamme taas sormuksen tuhoamiseen. Minä en ymmärrä tätä. Miksi te koko ajan puhutte kätkemisestä ja tuhoamisesta? Miksi emme ajattelisi, että suursormus on joutunut käsiimme ja palvelee meitä tällä suuren hädän hetkellä? Käyttämällä sitä vapaiden kansojen vapaat ruhtinaat varmasti tuhoaisivat vihollisen. Olkoon sormus aseenne. Ottakaa se ja kulkekaa voittoon. Ei. Me emme valitettavasti voi käyttää valtasormusta. Se kuuluu Sauronille. Hän on sen tehnyt ja se on läpeensä paha. Jos joku viisaista kukistaisi sormuksen avulla mustan ruhtinaan, käyttäen tämän omia taitoja, hän asettaisi itsensä Sauronin valtaistuimelle ja niin ilmaantuisi uusi musta ruhtinas. Minä pelkään ottaa sormusta kätkettäväkseni. Minä kieltäydyn ottamasta sitä käytettäväkseni. Samoin minä. Samoin minä. Samoin minä. Minulle on nyt selvää, mille tielle lähdemme. Läntinen tie näyttää helpoimmalta. Sen vuoksi sitä on kartettava. Nyt tämän viimeisen kerran on meidän valittava vaikea tie. Ennalta arvaamaton tie. Siinä toivomme, jos toivoa on. Kulkee kohti tuhoa Mordoriin. Meidän on lähetettävä sormus tuleen tuomiovuoreen. Hyvä, hyvä. Kunnian arvoisa Elrond. Älkää sanoko mitään, minä kyllä ymmärrän. Bilbo, se tyhmä hobitti, on aloittanut tämän jutun. Ja Bilbo saa sen myös lopettaa. Milloin minun pitää lähteä? Rakas Bilbo, jos sinä olisit todellakin aloittanut tämän jutun, me voisimme olettaa sinun saattavan sen myös päätökseen. Sinä et voi enää saada sormusta takaisin. Se on jo siirtynyt eteenpäin. Ja sinun tehtäväsi on kerta kaikkiaan loppu! Paitsi muistiin merkitsijänä. Päätä se kirjasi. Mutta jätä loppu auki.
Minä vien sormuksen. Tämä on Konnun kansan suuri hetki, jolloin he nousevat hiljaisilta pelloiltaan vapisuttamaan suurten varustuksia. Mutta sellaisia usein ovat ne teot, jotka kääntävät maailman pyöriä. Pienet kädet niitä tekevät, koska ne on tehtävä, kun suurten silmät ovat toisaalla. Frodo, jos sinä et löydä tietä, ei sitä löydä kukaan. Herra, ette kai te lähetä häntä yksin? En todellakaan. Sinä ainakin saat lähteä hänen kanssaan. On tuskin mahdollista erottaa sinua hänestä silloinkaan, kun hänet on kutsuttu salaiseen neuvonpitoon, mutta sinua ei. On me vaan jouduttu aikamoiseen liemeen. Aika on tullut. Sormuksen on määrä lähteä matkaan. Minä en paljoa voi sinua auttaa. En edes neuvoilla. Mutta valitsen sinulle seuralaiset kulkemaan kanssasi. Lukumäärän on oltava pieni, sillä toivonne perustuu nopeuteen ja piileskelyyn. Sormuksen saattue olkoon 9 henkinen. Ja 9 kulkijaa lähetetään 9 ratsastajaa vastaan, jotka ovat pahoja. Sinun ja uskollisen palvelijasi kanssa lähtee Gandalf. Legolas tulee haltioiden puolesta ja Gimli Gloinin poika kääpiöiden puolesta. Ihmisistä saat mukaasi Aragorn Arathornin pojan, sillä sormus koskee häntä läheisesti. Konkari! Aivan oikein, Frodo. Ja murtunut miekka taotaan uudelleen ennen kuin lähden matkaan. Myös Boromir tulee mukaan, sillä hän on uljas mies. Kaksi on vielä löydettävä. Kenties oman taloni väkeä. Mutta sitten me emme mahdu mukaan. Me emme tahdo jäädä pois. Me haluamme lähteä Frodon mukaan. Se johtuu siitä, että te ette osaa kuvitella, mitä on edessä. Ei sitä osaa Frodokaan. Eikä kukaan meistä tiedä varmasti. Minusta tuntuu, kunnianarvoisa Elrond, että tässä asiassa olisi syytä luottaa enemmän heidän ystävyyteensä kuin suureen viisauteensa. Olkoon sitten. Saatte mennä. Nyt on luku 9 täysi. Sormuksen viejä lähtee täyttämään tuomiovuoren tehtävää. Hän ei saa heittää pois sormusta, eikä liian antaa kenenkään käsitellä sitä. Paitsi saattueen ja neuvoston jäsenen. Ja heidänkin vain ankarassa hädässä. Muut kulkevat hänen kanssaan vapaina seuralaisina auttaakseen häntä hänen matkallaan. Elendil! Mutta nyt menkää rohkein sydämin. Loistakoot tähdet kasvoillanne. Tämä on piikki. Voit ottaa sen, jos haluat. Tuskinpa minä sitä enää tarvitsen. Ja sitten on vielä tämä kääpiöhaarniska. Se on taattu Mithrillistä. Sen paino tuskin tuntuu, kun se on sinun päälläsi. Niin voit pitää sitä päällysvaatteittesi alla. Minulla olisi jotenkin parempi olo, jos tietäisin, että se on ylläsi. Bilbo, minä en tiedä, mitä minä sinua kylliksi kiitän. Älä sinä kiittele! Meidän hobbitien täytyy pitää yhtä. Varsinkin reppuleiden. Herra! Mene nyt jo! Sinua odotetaan! Tulen ääressä istun ja mietin, mitä nähnyt olenkaan. Kuten kesinä
Seiteineen putkelta lehtisee. Aamuusvan ja auringon kiilon ja viimat vilpoisee. Tulen ääressä istun ja mietin. Oli jo talvi, kun Saattue lähti suorittamaan Elrondin antamaa tehtävää. Viikkokausia me vaelsimme läpi Paatsamalan. Pakenimme vihollista Morian kaivoksiin, jossa jouduimme örkkien hyökkäyksen uhriksi. Ei hätää, minä olen aivan kunnossa. Me kun luulimme, että sinä olet kuollut. En vielä. Mitrilpaita. Arre. Siunattu Bilbo. Sydämeni iloitsee nähdessäni, että sinulla on moinen sotisopa. Älä riisu sitä edes nukkuessasi. Ei ole aikaa kummasteluun. Tiehenne joka sorkka. Odottakaa minua alhaalla. Jos minua ei kuulu, jatkakaa matkaa. Emme me voi jättää sinua yksin. Tee kuten sanoin. Miekoista ei nyt ole apua. Eteenpäin! Aragorn viimein johti meidät ulos Moriasta ja seisoimme avotaivaan alla ja tunsimme viileän tuulen kasvoillamme. Sai suru meidät valtaansa. Ei. Täällä emme voi viipyä. Hyvästi, Gandalf. Eikö minä sanonut sinulle, että jos kuljet Morian porteista, niin varo? Että sanani olivatkin niin todet. Mitä toivoa on meillä ilman sinua? Pikku pois! Vyöttäkää itsenne. Lorjeniin! Toivottavasti haltioiden hyvä voima suojelee meitä takaa uhkaavalta vaaralta. Mitä? Olemmeko matkalla Lorjeniin? Eikö muuta tietä ole? Ja mikä olisi se parempi tie, jota niin kovasti kaipaat? Selvä polku. Vie se sitten vaikka miekoista tehdyn aidan läpi. Gondorissa me olemme kuulleet puhuttavan tuosta vaarallisesta metsästä. Sanotaan, että harvat sinne menevät ja harvat ulos tulleista selvät vahingoittumattomina. Älä sano vahingoittumattomina.
Jos sanot muuttumattomina, lausut kenties totuuden. Johda meitä sitten. Mutta vaara täällä uhkaa. Seis! Tervetuloa, Aragorn, Aratornin poika. Galadriel valtiatar. Monta vuotta on siitä, kun tulit tähän maahan. Ja ne vuodet lepäävät raskaina päälläsi. Mutta kerro minulle, missä on Gandalf Harmaa. Sillä suuri on haluni puhua jälleen hänen kanssaan. Oi murhetta. Gandalf Harmaa vajosi varjoon. Hän jäi Moriaan eikä päässyt pakoon. Tämä on huono uutinen. Pahin, mitä täällä on kerrottu moniin pitkiin vuosiin, jotka ovat olleet täynnä murheellisia tekoja. Valkoisen neuvoston kutsui minä ensi kertaa koolle. Ja jolleivät suunnitelmani olisi rauenneet, olisi sitä hallinnut Gandalf Harmaa. Ja silloin kuka ties, kaikki olisi toisin. Mutta näinkin ollen on toivoa jäljellä. Tämä on Galadrielin peili. Olen pyytänyt teidät tänne, jotta voisitte katsoa siihen, jos tahdotte. Mitä nähdäksemme me katsomme? Ja mitä me näemme? Se näyttää menneitä asioita, jotka kuka ties tulevat. Mutta viisainkaan ei aina tiedä, mitä hänen näkemänsä on. Tahdotteko katsoa? Entä sinä? Etkö sanonutkin haluavasi nähdä haltijataikoja? Voisihan mä tietysti sinne vähän vaikka vilkasta. Niin jos se vaan sopii teille, valtiota. Ruusa. Ruusa! Konnu saa tekele jotain konnuksi. Mä en voi jäädä tänne. Jos se mitä mä äsken näin pitää paikkansa, niin jonkun kyllä käy kalpat. Minun pitää mennä nyt kotiin. Et voi mennä kotiin yksin. Tahdotko sinä nyt katsoa, Frodo? Neuvotteko minua katsomaan? En ole neuvonantaja. Mutta kuitenkin minusta tuntuu, että sinussa on kylliksi viisautta.
ja rohkeutta. Tiedän, mitä näet viimeksi. Mutta älä luule, että tätä Lorien maata säilytetään ja puolustetaan vihollista vastaan vain laulaen puiden alla. Te olette viisas ja peloton ja kaunis valtiatar Galadriel. Minä annan sormuksen teille. Se on minulle liian suuri. Silmäsi käyvät tarkoiksi, Frodo. Minä en kiellä, että sydämeni on suuresti himonnut pyytää sinulta sitä, mitä nyt minulle tarjoat. Monta pitkää vuotta minä olen pohtinut, mitä tekisin, jos suursormus joutuisi ulottuvilleni. Ja tässä nyt viimein ollaan. Sinä tarjoat sormusta minulle omasta vapaasta halustasi. Mustan ruhtinaan tilalle sinä asetat mustan kuningattaren. Enkä minä tule olemaan musta, vaan kaunis ja kauhea kuin aamu ja yö. Ihana kuin meri, aurinko ja vuorten lumi. Kaikki rakastavat minua ja joutuvat epätoivoon minun tähteni. Minä selviydyn koetuksesta. Minä vähenen. Minä menen länteen. Nyt teidän on lähdettävä. Minusta herra on kyllä oikeassa. Minusta teidän pitäisi ottaa sormus, te panisitte asiat kohdalleen. Panisin kyllä. Niin se alkaisi, mutta siihen se ei päättyisi. Ei, me emme puhu tästä asiasta enää. Tämän tahdon vielä sanoa teille. Tehtävänne lepää veitsen terällä. Vähän täytyy teidän joutua harhaan, kun se epäonnistuu. Kaikille tuhoksi. Kuitenkin on toivoa niin kauan, kun koko saattue on vailla vilppiä. Miksi tuli mukaan tätä tehtävää täyttämään? Minulla ei ollut aavistustakaan, missä suurin vaara piili. Kidutusta pimeässä minä pelkäsin, eikä se pidätellyt minua. Mutta en olisi lähtenyt, jos olisin tiennyt valon ja ilon vaarat. Nyt olen tässä erossa saanut pahimman haavani, vaikka minun pitäisi tänä yönä mennä mustan ruhtinaan luo. Voi Gimliä, Lodin poika. Oi Lorien jo talvisa, saa aikaa tuon. Lehdetön jokeen putoavat lehdet, kun joki virtaa pois. Kiireetön, oi Lorien, niin kauan jo tällä rannalla asustin ja solmin kruunuiksi häipyviksi kukat kultaisen Elanorin. Vaan vaikka laivoista laulaisin, mikä laiva milloinkaan, mikä laiva näin avan meren taa, minut tulisi noutamaan.
No niin. Nyt on tullut se päivä. Ratkaisun päivä. Miten nyt käy saattuemme? Menemmekö me länteen Boromirin kanssa ja käymme Gondorin sotiin? Vai jatkammeko itään? Mordoriin, kohti varjoa ja pelkoa. Mitä tahansa teemmekin, se on tehtävä pian, sillä tämä seutu kuhisee örkkejä. Frodo, ratkaisu lienee sinun käsissäsi. Sinä olet neuvonpidon nimittämä vie ja oman tiesi voit valita vain sinä itse siinä asiassa. Minä en pysty sinua auttamaan. Se on sinun kohtalosi. Minä tiedän, että on kiire. Mutta en osaa kuitenkaan päättää. Antakaa minulle vielä 1 tunti. Hyvä on. Frodo Drakon poika. Sinä saat 1 tunnin. Oletko varma, että et kärsi tarpeettomasti? Haluan auttaa sinua, etkö huolisi neuvoani. Luulen jo tietäväni, minkä neuvo minulle annat. Ja se tuntuisi viisaudelta, ellei sydämeni minua varoittaisi. Varoittaisi mistä? Varoittaisi luottamasta liiaksi ihmisen voimaan ja vilpittömyyteen. Ja kuitenkin on tuo voima kauan suojellut sinua kaukaisessa pikkumaailmassasi, vaikka et siitä tiennyt. Mutta toivoa ei ole. Niin kauan kuin sormus on olemassa. Sitä te jankutatte. Gandalf, Elrond ja koko joukko on opettanut sinut uskomaan noin. He voivat olla oikeassa, mitä heihin itsensä tulee nämä velot. Haltijat ja puolihaltijat, he saattaisivatkin joutua perikatoon. Puhdas sydämisiä ihmisiä ei voi turmella. Minä en himoitse velhoruhtinaiden valtaa, vaan voimaa puolustaa itseäni. Voimaa oikealle asialle ja katso. Hädässämme tuo kohtalo ilmoille mahtisormuksen. On hulluutta olla käyttämättä sitä. Käyttämättä vihollisen voimaa häntä itseään vastaan. Mitä ei voisi sotauro tehdä tällä hetkellä? Miten minä karkoittaisinkaan Mordorin joukot? Miten kaikki miehet kokoontuisivat lippuun luo ja he käskevät sinun heittää sen menemään? Minä en sano tuhoamaan. Koska se voisi olla oikein, jos järki antaisi mitään toivoa sen onnistumisesta, mutta sitä se ei tee. Ainoa suunnitelma, jota meille tarjotaan, on se, että puolituinen kävelee sokeasti Mordoriin ja antaa viholliselle kaikki mahdollisuudet kaapata sormus itselleen hulluutta. Etkö antaisi minun edes kokeilla suunnitelmaani? Lainaa sormus minulle. Neuvonpito antoi sen minun vietäväkseni. Hölmö. Itsepäinen hölmö. Jos kellään kuolevaisilla on oikeus sormukseen, se on Gondorin ihmisillä, ei puolituisilla. Sinun se on vain onnettoman sattuman kautta. Se olisi voinut olla minun ja sen pitäisi olla minun. Voit panna syyt minun niskoilleni. Voit sanoa, että olin sinulle liian vahva. Mä vein sen väkisin. Sillä minä olen sinulle liian vahva. Kurja huijari. Odota, kun saan sinut käsiini. Nyt ymmärrän. Sinä viet sormuksen Sauronille ja petät meidät kaikki. Kuole
kuolemaan. Ja pimeyteen minä kirvoan sinut ja kaikki puolituiset. Teen sen, mitä minun on tehtävä. Minä menen yksin. Mihin te olette menossa, herra? Mordoriinsa. Mordoriin. Saako minä tulla mukaan? Kaikista kirotuista kiusan kappaleista sinä Sam olet kyllä pahin. Kiitos, herra. Niin me lähdimme Frodon kanssa suorittamaan tehtävän viimeistä vaihetta yhdessä. Me nostimme taakat harteillemme ja lähdimme etsimään polkua, joka veisi meidät Emyn muilin harmaiden kukkuloiden yli alas varjon maahan. Sillä aikaa Boromir oli palannut muiden luo ja kertonut, että Frodo hävisi. Mitä minä olen sanonut? Mitä minä olen tehnyt? Hulluus otti minut valtaansa, mutta nyt se on poissa. Frodo, tule takaisin. Syntyneessä kaauksessa Merry ja Pippin joutuivat törkkien vangeiksi. Ja kun Boromir ryntäsi auttamaan näitä, joutui hän örkkien nuolisateeseen ja sai katkeran lopun. Näin lähtee Boromir. Denethorin perillinen. Mene rauhassa. Tämä on surkea loppu. Saattu on hajalla. Minä olen epäonnistunut. Turhaan luotti Gandalf minuun. Minne menen minä nyt? Missä ovat Sormus ja sen viejä? Ja tornin vaiheilla kuullaan taas tylytoitotus torven sen. Mitä tietoja pohjoisesta pois sinä mahtava tuuli sait? Mitä Boromirista, urheasta hän kaukana on yhä kait? Kolme päivää me vaelsimme pitkin paljaita rinteitä ja kivikkoja. Usein havaitsimme vaeltaneemme ympyrässä ja palasimme samaan paikkaan, mistä olimme lähteneetkin. Kaiken kaikkiaan olimme kuitenkin edenneet kohti itää, kunnes eräänä iltana seisoimme Karun kallion laella.
Allamme levittäytyivät lyijyn harmaat mätänevät suot, joilla ei näkynyt minkäänlaista elämää. Pulassa ollaan, herra. Pahemmassa kuin pulassa, totta vie. Kaikista maailman paikoista, mistä ollaan ikinä kuultu, niin tuo on se, jota ei tee mieli lähestyä yhtään. Eikös me vaan olla menossa sinne? Eikö sinne kaiken lisäksi oli ihan mahdotonta päästä? Me ei päästä tästä alas. Ei hitto. Haistatteko? Haistan kyllä. Mordor. Minun kohtalonani on mennä tuohon varjon maahan. Mutta toivon, että pääsisin perille pian ja loppu tulisi. Emme voi yöpyä tässä, sillä viivytys vain auttaisi vihollista ja paluutie kuhisee hörkkäjä. Toivottavasti karistimme edes sen nuuskion. Niin. Minä sain kyllä aikamoisen sätkysen silmistä. Klonkku tosiaankin. Saa kyllä klonksutella kurkkua ihan rauhassa. Vaan minä pääsen sen niskaan kiinni. Toivottavasti sinun ei tarvitse. En tiedä miten se seurasi meitä, mutta voi olla, että se eksyy jäljistämme. Tunnen, että olemme idässä aivan alasti, kokonaan näkyvissä. Siellä on silmä. Meidän on päästävä alas jo tänään, tavalla tai toisella. 18 syltä sanoisin. Ei sen enempää. Ihan tarpeeksi. Oita. Mä inhoan korkeita paikkoja. Siitä huolimatta meidän on päästävä alas. Parasta yrittää heti. Sillä näyttää tulevan myrsky. Hyvä on. Mutta minä menen ensin. Mikä sai sinut muuttamaan mielipiteesi korkeista paikoista? Ei mikään. Tämä on järkijuttu. Alimmaiseksi menee se, joka varmimmin lipeää. Turha tappaa kahta yhden tippuessa. Seis, Samsakin aas. Tapat itsesi, jos menet reunan yli noin vain. Odota vähän ja malta mielesi. Sam, me tarvitsemme selvitä sittenkin. Tuossa vähän alempana on kielke. Vähän vielä. Tuossa. Herra! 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 Missä te olette? Täällä, mä näen mitään. No tulkaa ylös sieltä! Pääse. Et saa otetta mistään. Mitä minä nyt teen? Mitä minä nyt teen, herra? Hei! Minä tulen sinne alas! Ei, älä. Ilman köyttä et voi tehdä mitään. Köyttä? Ai! Minulle olisi kyllä ihan oikein, jos minut nyt hirtettäisiin varoittavana esimerkkinä kaikille maailman pölvästeille. Sä oot täys pässi, Samkamki. Niin ja ukkokin aina sanoi, köyttä totisesti. Mä olen raahannut sitä mukana jo satoja penikulmia. Mä olen unohtanut koko jutun. Lopeta nyt tuo höpöttäminen, ota se esiin ja heitä toinen pää tänne. Heti!
Olipa onni, että sinulla oli tuo köysi. Mitenköhän pitkä se on? 20 syltä luulisi. Se pitäisi riittää alas. Älkää nyt enää menkö sinne temppuilemaan. Eikö me voitaisiin levätä tässä kielekkeellä, kun ne syö on ohi. Minä lepään tässä hetkeä kyllä kauemmin, kun on pakko. No hyvä on, mutta tällä kertaa minä menen ensin. Selvisimme. Meillä on kaunis altiokeiti. Sidottu tuonne kantoon ja me itse olemme täällä alhaalla. Me emme voisi jättää sille klonkulle parempaa liukuratkaa. Olipa onni, että se kesti niin kauan kuin kesti. Ajatellaan, että minä luotin painoni sinun solmusi varaan. Ai jaha. Ai jaha. Mä en ole mikään haka kiipeämässä, mutta en tiedä sentään yhtä ja toista solmuista. Se kulkee vähän niin kuin suvussa. Joo, kyllä. Kyllä, tämä ei ole mikä tahansa narupekka. Tämä on haltijaköysi. Ja se tuli alas, kun minä kutsun. Tiedä, vaikka olisi itse asiassa Galadrielin solmu. Oli miten oli, niin nyt meidän täytyy miettiä, mitä teemme seuraavaksi. Shh. Et se on se klonkku. Miksi se tulee alas juuri tältä kohtaa? Ehkä se haistaa meidät. Olen saanut tarpeekseni tuosta hiipparista. Mene vaihtamaan se kanssa pari valittua sanaa. Ole varovainen. Se on paljon vaarallisempi kuin mitä näyttää. Me tahdotaan samaa. Päästä irti, klonkku. Tämä on piikki. Sinä olet näyttänyt kerran ennen. Ei saa tehdä meille mitään pahaa. Meitä ei ole mitään pahaa mielessä, kun ei käy meidän kimppunikoihin parkojen niskaan. Nyt on 2. Ja me ollaan yksin. Mitä me tehdään sille? Sidotaan se ja jätetään tänne, niin se ei enää pääse hiipimään meidän kimppuun. Sitten me kuollaan. Sitten me nyt jättää, että me maa on kova ja kylmä, me kuollaan. Ei Sam, se ei ole tehnyt meille mitään pahaa. Kurja naukka. Mutta aikoo kuitenkin. Se vielä kuristaa meidät, kun me nukutaan. Sitä se suunnittelee. Sääli, ettei Bilbo pistänyt sitä kuoliaksi. Sääli. Juuri sääli pidätteli hänen kättään. Tuo ansaitsee kuolemaa! Ansaitsee totisesti. Monet niistä, jotka elävät, ansaitsevat kuoleman. Ja jotkut, jotka kuolevat, ansaitsisivat elämän. Pystytkö sinä, Sam Gamgee, antamaan sen heille? Älä sitten ole niin valmis jakamaan kuolemantuomioita oikeuden nimissä. No olkoon sitten. Sillä onhan se sääli. Niin ollaan.
Kurkeita ollaan. Kurjuutta. Eiks hobitit tapa meitä? Eiks hobitit kilttejä? Emme tapa. Mutta emme myöskään päästä sinua menemään. Sinun on autettava meitä. Saat etsiä meille tien. Mordorin tuomiovuoreen. Me arvatteisa. Ja sinne ne on matkalla. Me arvatteisa. Me arvattiin sekä sinnehän ne on menossa. Eiks niin arvattukin? Ei pienet kiltit hobitit saa mennä sellaisiin paikkoihin. Siellä on janoa ja kuiluja ja örkkejä ja kuolemaa. Ei pienet kiltit hobitit saa mennä sellaisiin paikkoihin. Sinä olet siis ollut siellä. Olen. Niin. Tai kerran oltiin. Eiks niin? Arre. Kerran oltiin, mutta toista kertaa ei mennä. Mene pois! Älä katso minua, en minä löydä sitä! En minä jaksa enää! Smeagol, Sauron ei mene pois sinun käskystäsi. Mutta jos todella tahdot vapautua hänestä, sinun on autettava minua. Sinun on annettava minulle lupaus, johon minä voin luottaa. Se veivät Smeagolin aarteen. Ja nyt Smeagol on hukassa. Vanno, Smeagol. Smeagol vanno. Mutta Smeagolin täytyy vannoa sormet sen päällä. Ei, Smeagol. Ei sen päällä. Voit vannoa sen kautta, jos tahdot. Nyt, Smeagol, lausu lupauksesi. Smeagol lupaa! Minä lupaan! Aarteen isäntä, Aarre. Kiltti isäntä, kiltti Smeagol. Nyt Klankko. Kuu on poissa. Yö kuluu. Töihin. Isäntä seuraa Smeagolia. Oi kun isännällä hyvä onni, kun kohta Smeagolin. Tätä tietä täytyy mennä nyt. Hei! Odotas vähän, Klonkku. Jos menee niin nopeasti eteenpäin, minä tulen ihan kannassa. Smeagol lupasi! Kiltti isäntä, seuraa nyt Smeagolia. Tästä täytyy mennä. Tätä tietä, tästä näin. Samaan aikaan kun Frodo ja minä kesytimme Klonkkua ja samoilimme varjojen maassa, kävivät Aragorn, Gimli, Legolas ja Merri toisaalla ja Gandalf ja Pippin toisaalla omaa taistelua vihollista vastaan. Kävi nimittäin niin, että Frodon ja minun matkatessa kohti Mordoria joutuivat Merri ja Pippin örkkien vangiksi, mutta vapautuivat nokkeluutensa ansiosta. Fangornin metsässä he törmäsivät puupartaan ja osallistuivat Enttien kanssa rautapihan tuhoamiseen ja ajoivat Sarumanin maanpakoon. Aragorn, Kääpiö, Gimli ja Legolas seurasivat örkkien jälkiä ja kohtasivat Merrin ja Pippinin hyvinvoivina rautapihan raunioilta. Gandalf
jonka luulimme vajonneen varjoon ja kuolleen, oli käynyt hirvittävän taistelun Balrogin kanssa ja vajonnut pois ajasta, pois ajatuksesta. Ja Quaihir Kotka, tuulen ruhtinas, oli hänet sieltä pelastanut ja kantanut Lorieniin, josta Gandalf sitten vaelsi rautapihaan, missä kohtasi muun saattuen. Ja iloinen oli tuo jälleen näkeminen. Kauan istuivat he ja kertoivat toisilleen kokemuksistaan. Mutta tästä Frodo ja minä emme tienneet mitään, vaan vaelsimme väsyneinä Klonkun perässä kohti tuomiovuorta. Tule perässä. Tästä varovasti, varovasti. Vuori siellä. Täytyy mennä tästä, isäntä. Ei saa käydä lepäämään nyt. Kiire pitää kiiruhta. Onko sinun nälkäsi? Juu, nälässä ollaan nälässä. Meillä on vähän mitä jakaa, mutta säästämme sinulle minkä voin. Oiskos niillä hyvä ja vissuja ja niin smeakol maistais? Ei meillä kalaa ole. Onks rapeita ja mureita? Sehän on haltiaman leipää. Smeakol vois sellaista syödä. Se tomua ja tuhkaa. Yritäks ne tappaa Smeakolin vai mitä? Smeakol vois syödä sellaista. Ai, Smeakol parka. Ei ole hällä mitään mitä syödä. Smeakol näkyy. Hän kuolee nälkään. Jee, ai, Smeakol raukka, ai, voi ruipelo rukka. Smeakol menee hakee fissusena. Hei, mitä sä teet? Mihin sä menet? Kyllä se takaisin tulee. Se ei jätä haarrettaan usko pois. Levähdä nyt. Meillä on vielä raskas taival edessämme. Hei, herra. Herra. No? Miten kauan tämä homman hoitaminen oikein kestää? Mitä me sitten tehdään, kun se on hoidettu? Mä tarkoitan, että meidän täytyy syödä tätä leipää joka päivä, eikä se enene. Ollaan popsattu sitä vähän liian vapaasti tähän asti. Mitä me syödään sitten, kun se loppuu? Oh. Kuulehan nyt, Samwise Gamgee. Rakas pikku hobitti. Ystävien ystävä. Meidän tuskin tarvitsee miettiä, mitä sitten tapahtuu. Sinä sanot, että me hoitelemme tämän homman. Tämän pikku hommelin. Onko mitään toivoa, että se ikinä onnistuu? Ja jos onnistuu, onko todennäköistä, että me
sinä ja minä enää ikinä tarvitsemme leipää. Jos edes onnistumme kiipeämään tuomiovuorelle ja sormusten sormus tuo, siinä on kaikki mitä me voimme. Sekin voi olla liikaa. Sitä mä vaan, että kun minusta tuntuu, että minun pitää tehdä jotakin ennen loppua. Tuntuu, niin just, pitää hoitaa homma. Tai niin, no joo. Nukkukaa te vaan. Saan pitää vaatia. Edessä hehkuu tulenpuna, katon alla on vuodessijattuna. Toki uupumus ei jalkoja paina, joka nurkan takana kohtaamme aina. Yhä uudet kivet ja uudet puut, joita ei ole nähneet hetkään muut. Uhka, ruoho ja lehti jo maahan ehti. Kivet kukkulat taivaan alla ohi, kiiruhtamalla. Sitä mä vaan, että kun minusta tuntuu, että minun pitää tehdä jotakin ennen loppua. Tuntuu, niin just, pitää hoitaa homma. Tai niin, no joo. Nukkukaa te vaan. Kyllä saan pitää vaatia. Smeakon lupasi. No niin, me luvattiin. Mutta aarteen pelastamiseksi, että hän saisi sitä. Mitä Hobitti aikoo tehdä sen kanssa? Sitä me mietiskeletään. Ja no, ei tiedä, se on isännällä. Smeakon lupasi auttaa isäntä. Se... No me luvattiin sille. Mutta jos se olisi meillä, niin silloinhan me oltais isäntä. Silloinhan me voitais auttaa itseään. Ja samalla pitää kaikki lupaukset. Se kiltti Hobitti, se puhuu niin
Kauniisti, Smeakolis. Niin, älä mekin kilttejä, älä oikein kilttejä. Sulla on siellä niinku fissu, se ei paha kiltille, hopitille. Ei tietyskään ei olleskaan mitään pahaa. No, mutta otetaan se ja peletään se itsellä ja sitten me laitetaan ilkeä hopitti ryömimään. Se mutta ei kilttiä hopittia. Ei olleskaan kilttiä hopittia, se on Reppuli. Se on Reppuli ja Reppuli löysi aarteen ja varasti sen ja se vei sen mukanaan eikä puhunut meille mitään. Me vihataan Reppuleita. Meidän täytyy saada se. Jos hän tulee ja näkee sen, ottaa sen meiltä pois. Niin, mutta jos meillä olisi se, silloinhan me oltais mahtavia. Me voitais olla vaikka herrasmiakon. Ja lonkku suuri. Lankkujen ja lankku. Ai kun me syötäis fissua 3 päivässä. Tuoretta fissua 3 päivässä. Tuoretta fissua suoraan merestä 3 päivässä. Täytyy saada tahto. Ai kun se on kiltti, hopetti. Se puhuu kauniisti Smeakolille. Smeakol kans kiltti. Kauan aikaa sitten. Smeakol muistaa. Mitäs sinä käpälöit? Ei käpälöi, kun Smeakol vartioi. Kyllä sinä käpälöit, minä näin. Senkin hiiviskeli. Vai hiiviskelijä. Smeakol, väsynyt ja nälkäinen ja auttaa hopiteja ja tämä sanoo, että Smeakol hiiviskelijä. Ollaan sitten hiiviskelijöitä, niin on ystäviä. Eikö olekin niin? Hiiviskelijä, niin. Hyvä on. Kloukku, onko nyt tänään vai huomenna? Tänään on huomenna. Herra! Täällä on pimeää, mikä tässä? On täällä aina pimeää. Mutta Klonkku on tullut nyt takaisin ja se sanoo, että tänään on huominen. Nyt pitää lähteä. Herra, viimeinen taivaalla. Klonkku. Sinä olet johtanut meitä hyvin ja uskollisesti. Vie meidät vielä Mordorin portille. Ja olet vapaa ja voit mennä mihin haluat. Portille niin.
isäntä haluaa portille, niin mennään vaan portille. Smeagol tekee mitä isäntä haluaa. Mennään vaan portille, sitten nähdään. Mitä nähdään, niin ei näytä yhtään mukavalta. Ei näytä niin. Mennään jo! Isäntä tulee perässä. No niin, herra. Nyt mentiin. Naskul, levoton, agonia, pelataan portilla! Kaksinkertaistakaa vartio! Heti! Homma! Ja silti ei sanonut mitä etsiä, eikä! Ei kerro meille kaikkia mitä tietää! Ei puoli! Eikä ole saattanut erehtyä! Johdossakin voi tehdä erehdyksiä! Pääpienemmä korva! Ne voi erehtyä, mutta niillä on silmä ja korvia joka puolella! Musta tuntuu, että tähän myös jäät. Me ei päästä tuosta läpi. Tiedettiin se aare. Me sanottiin, että hobbitit ei voi mennä tätä tietä. Me tiedettiin se aareiksi. Tiedettykin. Mitä hittoja sinä sitten toit tänne? Kun isäntä käskee, niin tein. Sanoin niin, koska minä aion mennä Mordoriin. Ja minä en pyydä ketään mukaan. Ei saa mennä sitä tietä, isäntä. Saa antaa sormusta hänelle. Hän syö koko maailman, jos hän saa sen. Saa antaa sormusta hänelle. Isäntä voisi mennä pois. Isäntä voisi mennä kotiin ja antaa sormuksen Smeagolille. Oi, kun Smeagol pitäisi sitä turvassa ja tekisi hyvää oikein. Paljon hyvää. Isäntä voisi mennä kotiin ja antaa sormuksen Smeagolille vai mitä? Isäntä, minut on määrätty menemään Mordorin maan. Ja siksi minä menen. Ei, sitä tietä, isäntä. On olemassa toinen tie, paljon pidempi ja vaarallisempi ja pimeämpi ja vaikeampi löytää, mutta Smeagol löysi, Smeagol tietää. Toinen tie. Ja Smeagol löysi pieni polku, menee korkealle vuorelle ja sitten on sportaat, oikein pitkät ja pimeät sportaat ja sitten on tunneli, oikein kapeas tunneli ja sitten tunnelin päässä. Tää sitä monta vuotta ehkä. Polku on siellä vielä ehkä. Ei voi tietää kun, että onko vai eikö. Ei vaikuta yhtään hyvältä. Tuntuu vähän liian helpolta. Jos siellä kerran on tunneli, niin eikö sitä myös vartioida? Mitä? No ehkä vartioidaan, ehkä ei voi tietää kun ei ole turvallista paikkaa tässä maassa. Mutta isännän täytyy yrittää kai sitä. Isännän täytyy mennä kotiin. Muuta tietä ei ole. Hyvä on, Smeagol. Minä luotan sinuun vielä tämän kerran. Minä tulen sinun kanssasi. Oikein, kiltti isäntä, kiltti Smeagol. Täytyy mennä tätä tietä. Isäntä tulee perässä, me pitää olla hiljaa. Ja näkymättömiä kuin varjot. Hei! Sellan yli. Isäntä menee sitä, se on oikein hyvä silta. Isäntä menee.
kansat menee Mordoriin. Ne menee sisään mustasta portista aina vaan lisää väkeä menee Mordoriin. Kohta kaikki kansat on siellä. Onko Mordorissa olifantti? Ei ole ovitanteja. Mitä? Ei, on ovitantti. Olen harmaa niin kuin hiiri, suuri niin kuin pihapiiri. Väärissäni käärmeenä kärk, konkon maa ja järkkym. Putka tuossa ruoholakoa. Suussani sarvi kannan korviin. Ei luo anna kun mailla osia luku. Havailla kierteel vaellan aina edes kuolema. Ei hän paina. Olifantti olen suuri kaikista. Jos minut huutaisit, minut aina muistaisit. Jos kohtaamatta jäänet tiedä, et enääkään olifanteilta, et kuule valheita. Se on kontulainen loru. Ja se voi olla hölynpölyä ja se voi olla olematta hölynpölyä, mutta meillä on sentään omat satumme ja tarumme ja sillä teisti! Näkee meidät, näkee aarteen. Me ei voida jäädä tänne. Meidän piiloon aarre. Frodo herra, tulkaa! Se on ihan oikeassa! Ei me voida jäädä tänne. Se painaa raskaasti. Ei saa levätä nyt. Täytyy mennä silmän näkee. Pitää mennä piiloon pois täältä. Tänne päin. Seuratkaa Smeagolia. Frodo herra, tulkaa! Tästä täytyy mennä. Isäntä tulee tuonne. Oikein hyvä. Ylhäällä ollaan. Oikein skiltit ja viisaat hobbitit kun skiipetin ylös. No hobbitit, slepä nyt tässä. Slepä tässä näin. Sitten hobbitit menee tunneliin. Tunneliin niin alright. Sitten jos hobbitit pääsee sen tunnelin läpi ja melkein perillä, eiks niin alright, oikein melkein perillä. Minä en pidä täällä mistään. En kalliosta eikä kivestä. Ilmasta enkä ilmeestä. Maa, ilma ja vesi tuntuvat kaikki kirotuilta. Mutta sellainen on tiemme. Tällaiset suuret ja mahtavat suunnitelmat, ne eivät oikein ole meikäläisen alla.
Sitä mä vaan mietiskelen, että päästäänköhän me koskaan tarinoihin ja lauluihin asti. Niin, kyllähän mehän ollaan jo tarinassa totta kai, mutta paneekohan se joku joskus sanoiksi ja kertoo takkavalkealla. Tai lukee suuresta kirjasta, punaisesta kirjasta, missä on mustia kirjaimia monta vuotta myöhemmin. Sitten sanotaan, että miten olisi, jos joku kertoisi hieman Frodosta ja sormuksesta. Hyvä. Se onkin parhaita tarinoita, mitä mä tiedän. Frodo oli ton rohkea hobitti, eikö ollutkin? Kyllä. Frodo oli kaikkein rohkein hobitti. Se on aika paljon se. Se on rotkasti liikaakin. Mutta sinä unohdit nyt yhden päähenkilön. Samwise sankarimielen. Kerro lisää Samista. Miksei siinä ole enempää hänen puheitaan? Ne ovat kaikkein parhaita, niistä minä pidän kaikkein eniten. Eikä Frodo sitä paitsi olisi päässyt kovinkaan pitkälle ilman Samia. Älkää laskeko leikkiä. Mä olin ihan tosissaan. Niin minäkin. Sam. Niin. Me laukkaamme nyt asioiden edellä. Me olemme yhdessä tämän tarinan pahimmista paikoista. Ja jokseenkin varmaa, että joku sanoisi tällä kohtaa. Pannaan kirja kiinni. En halua kuulla enää mitään. Voi olla. Mutta minä en sanoisi niin. Sillä kun jotain kun on tehty ja se on ohi. Ja se on osa jotain suurempaa tarinaa, niin onhan se jotain muuta. Klonkkukehan voisi olla siinä tarinassa hyvä. Niin tai niin. Ainakin parempi kuin täällä todellisuudessa. Klonkku. Klonkku, haluatko sinä olla sankari? Klonkku! Niin se oikein häipyi. Mä en pidä yhtään siitä, että se hiipii pois sanomatta mitään. Turha siitä on hermostua. Jos tämä on ainoa tie. Meidän on käytettävä sitä. Pian pakoon. Takaisin. Takaisin. Lukitaan saisen. Sekisaarta! Me saateisen. Me saateisen. Anna verran! Samteelle! Sano, ette te saa jättää minua yksin, ette te saa mennä yhden käville. Minä en voi tulla mukaan.
on kuollut. Ei unessa, vaan kuollut. Mitä minä nyt teen? Mitä minä nyt teen? Lukitaan sai sen! Sekin saasta! Me saatiin sen! Me saatiin sen! Herra, se on teille! Sanoitte, te saatte minulle! Ette te noina! Minä en voi tulla mukaan! Hän on kuollut. Ei unessa, vaan kuollut. Mitä minä nyt teen? Mitä minä nyt teen? Minun pitää hoitaa homma. Ymmärrättekö? Minun pitää ottaa sormus ja mennä yksin tuomiovuorille. Miksi minut jätetään tänne yksin tekemään päätöksiä? Olisi edes vanha Gandalf täällä tai joku muu. Mä tein ihan varmasti jotain hullua. Mä ei ole yhtään sopivaa. Toisaalta. Eihän Frodokaan ollut. Eikä Bilbo. Eivät he itseään valinneet. Kyllä minun täytyy ottaa se. Anteeksi Samille. Kun työ on tehty, hän tulee tänne takaisin. Ja sen jälkeen hän ei teitä jätä. Koske siihen, se on lukittainen saalis. Se on pelkkä raato, me voitaisiin mennä paistiksi. Vai muka raato kaikkea kanssa. Itse sinä joudut tuota paistiksi. Kukin on vasta myrkyttänyt sen, ja se palaa kohta aterialle. Kyllä tämän ilmiöiden herää pian. Ei. Mitä sanot?
Jos saadaan tilaisuus, niin vahditaan täältä. Aloitetaan hommat jalkaakin kesken jossakin pari. Kun on kaverin kanssa. Ollaan kyllästytään tämä sotiminen. Joo, niin kuin ennen vanhaa. Ei isoja äijä Malla-Halmeella. Mitä hyvytään täältä? Tämä vaihdetaan umparista rahaksi. Eletään herrais. Te elätte. Näinkö minä unta? Ei tämä ole mitään unta, kun tämä on ihan totta. Minä tulin. Pystyttekö te kävelemään? Pystyn kyllä. Minä olen vaan kovin väsynyt. Ja minun koskee. Sam. Ne ovat vieneet sen. Kaiken mitä minulla oli. Käsitätkö? Kaiken. Ei ihan kaikkea, herra. Kun minä otin sen. Se on minun. Et sinä saa pitää sitä. Se on minun. Minun. Anna tänne sen. Senkin varas. Tahtoo. Herra, tämä Mordor. Te tulette vielä huomaamaan, että se on hito vaarallinen ja hurja raskas kantaa. Ei tästä mitään tule. Minä olen uupunut ja toivoa ei ole. Minä en jaksa. En tunne ruoan makua. En veren kosteutta. En tuulen ääntä. En muista puita. Ruohoa. Enkä kukkia. Sam. Minulla on jano. Herra, herätkää. Mitä pikemmin me päästään siitä eroon, sen nopeammin me päästään lepoon. Herätkää nyt, herra! Mä en voi kantaa sitä teidän puolestanne, mutta minä voin kantaa teitä ja sitä yhtä aikaa. Sam. Minä en jaksa enää. Antakaa minun kantaa sitä teidän puolestanne edes vähän aikaa. Älä koske minuun. Kuulitko? Älä koske minuun! Ei sinä! Ei sarvosta mua! En saa tehdä pahaa, Artel! Älä
Menkää pian eteenpäin! Minä pidän tästä huolen! Menkää eteenpäin! Päästinpä vihdoin selvittelemään välejä! Älä tapa meitä, älä elää vielä hetki, me kuolla kaikkia. Sarvos menemme ukottaa, hän saattaa. Olkoon sitten. Häivys siitä. Senkin julma haisuli. Ala mennä! Ennen kuin minä muutan mieltäni! Ei sormusta vuoreen! Ei sormusta vuoreen! Herra! Varokaa! Takana! Minä olen tullut. En tee sitä, mikä tulet tekemään. Tätä tekoa en tee. Sormus on minun. Aare! No! Mä näen kamalaa unta. Ei se ollutkaan unta. Missään oikein ollaan. Gondorin valtakunnassa, Minas Tiritissä kuninkaan hoivissa. Hän odottaa teitä. No, mestari Samwise. Miten on mointimme laita? Gandalf. Mä luulin, että sinä olit kuollut. Mitä? Mä luulen, että mä itsekin olin vähän kuollut. Mitä maailmassa on tapahtunut? Suuri varjo on väistynyt. Että mitenkään voinnin laita. Tuntuu vähän... Tuntuu... Tulee mieleen kevät talven jälkeen. Ja aurinko. Ja lehdet ja torvet ja harput ja... Kaikki hiton laulut, mitä mä olen ikinä kuullut. Miten Frodo voi? Se oli kamalaa, mitä hänen sormelleen tapahtui, mutta kai hän muuten on kunnossa. Kyllä minä muuten ihan kunnossa olen. Minä nukahdin uudestaan, kun
Odottelin sinun heräävän. Senkin unikeko. Ja nyt on päivä puolessa. Päivä? Mikä päivä? Maaliskuun 8. konnunlaskun mukaan. Mutta Kondorissa alkaa tästä lähin uusi vuosi. Aina huhtikuun 25. jolloin Sauron kukistettiin ja teidät kaksi tuotiin tulen keskeltä tänne kuninkaan luokse. Kuninkaan? Mikä kuninkaan? Kondorin kuninkaan ja läntisten maiden herran. Hän on palannut. Aragorn, Arathornin poika, Isildurin perijä on palannut ja ottanut hallintaansa kaikki entiset valtakuntansa. Siis konkari? Aivan. Konkari. Hänet kruunataan pian ja hän odottaa teitä. Merriherra ja Pippin herra! Kestäkää varmaan viikkokausia ennen kuin me saadaan tästä kaikesta itokaa selvä. Varmasti. Ja sitten meidän täytyy lukita Frodo johonkin torniin kirjoittamaan kaikki muistiin. Muuten hän unohtaa puolet ja pilporukka pettyy pahan kerran. Ja niin kruunattiin Aragorn Kondorin kuninkaaksi. Ja hänen aikanaan tehtiin kaupungista kauniimpi kuin se oli koskaan ollut. Ja me lepäsimme monta viikkoa kaupungissa, kunnes lähdimme paluumatkalle Kontuun. Niin saapui eräänä sateisena iltana. Saattuimme Briin eteläportille ja pomppivan ponin majataloon. Siellä kuulimme Viljamin voivalvaltilta, ettei kaikki ollut kohdallaan Briissä, eikä Konnussakaan. Niinpä hyvästelimme hänet ja jatkoimme matkaa kohti Kontua. Mitähän se kunnon Viljami oikein vihjaili? Meidän olisi pitänyt kirjoittaa nopeammin kotiin. Oli mitä oli. Säkiheimon reppulit siinä ovat takana, siitä voitte olla varmoja. Takana kyllä, mutta ei taimaisena. Te olette unohtaneet Sarumanin. Hän kiinnostui Konnusta ennen kuin Mordor. No, sinä olet nyt meidän mukanamme niin, että kyllä asiat selvinnevät heti miten. Minä en tule Kontuun. Teidän täytyy itse järjestää asiat. Siihen teitä on koulutettu. Ettekö te vieläkään ymmärrä? Minun aikani on ohi. Ettekä tekään enää tunnu tarvitsevan apua. Te olette kasvaneet täyteen mittaan, suurten joukkoon. Hyvästi, hyvät ystävät. Hyvästi. Tässä sitä ollaan. Samat 4 kuin matkaan lähdettäessä. Niin. Kaikki on niinku unta, joka hitaasti katoaa. Ei minusta. Minusta tuntuu, että nyt alkaa uusi uni. Yöllä saavuimme Rankkivuon portille. Sen molemmin puolin oli pystytetty piikikäs aita.
aidan taan näytti rakennetun kaksikerroksisia taloja. Ne olivat kolkkoja ja himmeästi valaistuja. Sisäänpääsy kielletty. Kielletty. Ovi auki! Kuka siellä? Antaa vetää. Ei tänne nyt pääse sisään. Ettekö osaa lukea? Jos kannu hobittaja kieltää tulemasta sisään tällaisena kurjena yönä, niin mä revin mokomat kylki. Maitovahti, mitäs tämä on olevina? Siunatko, meriherra ja täydessä tappeluvarustuksessa. Väitetään, että te olette kuolleet. Mukava nähdä teidät hengissä. Älkää sitten toljottako siinä typerän näköisenä, vaan avatkaa portti! Ei saa huutaa. Valita meriherra, mutta meillä on määräyksemme. Kenen määräykset? Repunpään johtajan. Repunpään johtajan? Tarkoitat kai Loto Säkiheimon reppulia? Häntä kai, mutta meidän täytyy sanoa vaan johtaja. Ai että täytyy. Taitaa olla korkea aika jonkun puuttua hänen tekemisiinsä. Ja panna hänet aisoihin. Älä sano noin. Herätät vielä johtaja ison miehen. Mitä täällä tapahtuu? No niin. Yritetäänkö täällä murtautua portista? Älkää tiehenne tai katkon kurjat pikkukaulanne. Imar, minä tungen terästä nahkaasi, ellet avaa sitä porttia ja nyt heti! Ovi auki. Siinä meni teidän isomiehenne. Myöhemmin selvitämme välejä herra johtaja Säkinheimon reppulin kanssa. Mitä täällä oikein tapahtuu? Onko ollut huono vuosi? Vai mistä on kysymys? Niin. Vuosi on ollut kelvollinen. Mutta kun on niitä kerääjiä ja jakajia, ja ne keräävät paljon enemmän kuin jakavat, ja me näemme kaikista vain pienen osan. Nyt turpa kiinni, Hob. Sinä tiedät, ettei tuollainen puhe vetele. Johtaja saa kuulla, ja me joudutaan kaikki vaikeuksiin. Hän ei kuulisi yhtään mitään, ellei osa teistä olisi kyttiä. Hiljaa! Kyllä! Kyttiä! Antaa olla! Minä en ainakaan halua kuulla enää yhtään mitään. Ei tervetuloa toivotuksia, eikä kessua. Ja runsaasti sääntöjä ja örkkimäisyyksiä sen sijaan. Minä luulin pääseväni tänne lepäämään. Mutta huomaankin, että meitä odottaa täällä työ ja ikävyys. Merri puhalsi Rohanin torveen ja ilmoille kajahti Pukinmaan torvimerkki. Ja pian oli koko kylä jalkeilla. Ainakin 100 vantteraa hobittia aseistautuneena kirvein, karakkoin, vasaroin, metsästysjousin ja läheisiltä tiloilta tulvi koko ajan lisää väkeä. Kyläväki oli sytyttänyt soidut ihan vaan huvin vuoksi ja siksi, että johtaja oli sen kieltänyt. Merrin ohjeiden mukaan rakennettiin esteet tien poikki kylän molempiin päihin. Kun konnavaadit tulivat alemmalle esteelle ja näkivät, kuinka asiat ovat, ottivat he sulat pois hatustaan ja suurin osa heistä yhtyi kapinaan ja loput luikkivat pakoon. Mutta Frodo ei tullut koskaan entiselleen. Ja eräänä iltana hänen aikansa oli tullut. Mihin te olette menossa? Sataviisan. Saanko minä tulla mukaan? Et ainakaan vielä. Mutta sinäkin olit sormuksen haltija. Vaikka vain hetken. Sinunkin vuorosi tulee vielä. Älä sure, Sam. Loputtomiin ei voi olla kahden välissä. Sinusta pitää tulla yksi ja kokonainen moneksi vuosiksi. Mene, Sam. Minä en sano,
Älä itke. Sillä kaikki kyyneleet eivät ole pahasta. Merelle, merelle, siellä tuuli. Siellä tuuli kantaa huudot valkolokkien ja vahto saartaa rahantaa. Länteen päin on päivä laskussahansa. Harmaa laiva, kuuletko kun kansa kutsuu näin? Haltijat edeltäni menneet. Jätän synnyin metsäni, niissä viivyen nyt. Kun päiväin loppu lähestyy ja vuodet vähentyy, nyt ulapoita purjehdin, allani vedet syvät, rannalle viimeiselle meri maininkeja ajaa. Ja kadonneeseen saareen